Wet Show vieraana on artisti, taiteilija, karismaattinen visionääri sekä herkkä gladiaattori. Mä uskon, että me päästään Maxin kanssa pintaa syvemmälle, koska me molemmat ollaan tunneälykkäitä ja herkkiä poikia, joten tervetuloa Wet Showhun Sex Main. Kiitos. Vamos! Yeah. No niin, hei kundit. Tiedättekö mitä? Nyt on tulossa sellainen uutuus. Jack and Pepper -makkara. Eli mä ajattelin, että nyt lähdetään testaa sitä. Mä oon sulle miettinyt ihan spessuannoksen jo valmiiksi. Ja sun on pakko maistaa noin mutsos natsos, jotka on ihan legendaariset. Ja tehdään se myös sillä Jack and Pepperillä. Olisiko ok? Se on täysin ok. Siinä on aika huikea setti. Niin... Come on. Näillä mennään. Mennään. Hyvä Jamme, näillä mennään. Hyvä. Sex Main, eli Max. Persoonana, mitä mä oon sua tavannut tässä muutaman vuoden aikana, niin sä oot semmonen herkkä, positiivinen, huumorintajuinen, kilpailullinen, ehkä vähän hajamielinen, tosi spontaani. Tämmöiset adjektiivit mulla on tullut susta mieleen, mutta millaisena sä itse kuvailisit ittees ihmisenä, persoonana? No tosta tuli paljon kyllä. Paljon niitä juttuja, miten mä itsekin näen itteni. Ja mitä mä nyt lisäisin? Ehkä sillään hyvin herkkä ihminen. Enkä tarkoita vaan sillä, että olisi jotenkin itkis tai jotain tällaista, mutta sillään herkkä kaikille niin kuin aisteille periaatteessa. Energioille ja... Tosi herkästi ottaa ihmisiltä niin kuin niitä energioita ja sit tykkää antaa niitä. Sillään tosi sellainen... Sillään ottava ja antava ihminen. Toi on mahtava piirre mun mielestä ja itsekin on kokee, että on semmoinen vähän sama tyylinen ja sit jossain kohtaa huomasit, että se alkoi olla aika rankkaa jollain tavalla, että halusi ehkä vaikka läheisten ihmisten tunset, että niillä on silleen, ei ehkä voi hyvin, sit vähän juttelikin niiden kanssa ja sit heti jotenkin halusi kantaa niiden ehkä sitä taakkaa tai jotain murheita tai sitten mennä ratkaisemaan heti niitä. Et mulla oli jossain vaiheessa, mä muistan itse silleen, mutta tänä päivänä mä ehkä pystyn itse vähän jollain tavalla niin kuin määrittää itse sitä, että mitä mä pystyn ehkä jeesaan vai pystyks mä edes jeesaan lopuksi. Yeah. Että ei ehkä ota sitä loadia niin isosti itse enää. Kyllä. Mä hiffaan täysin, mistä sä puhut. Siis mulla on ollut just, ehkä enemmän just toi on näkynyt silleen frendeen kanssa, että tiedäks, elänyt myös vähän välillä ehkä liikaa myös niiden elämää jollain tapaa. Mutta siitä on jotenkin päässyt silleen. Tai silleen, että kun mä tykkään siitä piirteestä, mä tykkään olla herkkä ja silleen, siis mun mielestä herkät ihmiset, niillä on niinku mahdollisuus aistia sellaisia juttuja, mitä kaikki ei silleen tajua. Mut sit kun sitä osaa silleen, kaikkeen se ei vähän niinku ihan sovi ja sit silleen, et silleen, joo, no mä en tiedä, saanko mä nyt on selitetty hyvin. Sait, mä ymmärrän ihan täysin. Ja mä ehkä myöskin ite kuvailin sitä semmosena tiettynä tunneälykkyytenä. Joo, kyllä. Just tää on se sana, mä oon vähän väsynyt nyt. Niin. Ei se haittaa, sä oot just herännyt. Kyllä. Mut itse asiassa tunneälykkyydestä puheen ollen, siitä on yksi erittäin hyvä kirja, jos jotain kiinnostaa, on semmoinen kuin Daniel Goleman on kirjoittanut tunneälystä kirja. Se on tosi mielenkiintoinen kirja. Et siinä myöskin annetaan just ehkä ohjeita semmoiselle tunneälykkäille ihmisille siitä, että miten sä pystyt niinku säätelemään sitä sun, että mitä sä niinku saat ja mitä sä sit jaat. Okei, siis mulla on nyt menossa toi läsnäolon voimakirja menossa. Eckhart Tolle, se on erittäin hyvä kirja. Ja sitten sitä edeltävä oli mun suosikki 6 ainetta, jotka muuttavat elämässä. 6 ainetta, jotka muuttavat, joo, olisiko se ollut elämässä? Okei. Ihan himmeä. Toi pitää ottaa niin, haltuun. Toi jotenkin sopisi toi. Jep. Äijän ehdottoman, niin varmaan hyvin silleen. Sitten seuraavaksi. Kyllä. Kiinnostava aihe. Ja. On. Ja jollain tavalla ehkä niinku, se myös vaatii semmoista rohkeutta sitten olla niin, koska ehkä tässä yhteiskunnassa ja sunkin ala, mitä sä teet muussa, se on aika kova duuni, aika siinä jollain tavalla semmoinen, että joku röyhkeys ehkä pitää myös olla.
mutta se ei ota sitä pois, että jos voisi olla herkkä. Ja itse ehkä mä peilaan itteni siihen, että kun mä olin niinku vaikka silloin, kun mä pelasin jääkiekkoa, joka on hyvin niinku silleen, jollain tavalla maskuliinen laji ja tälleen, niin sitten mä niinku jäin siellä vähän niinku paitsi jo ehkä sillä omalla. Että mä en uskaltanut olla ehkä sitä, mitä mä olisin halunnut olla. Ja ei ole ehkä tilaa olla sitä. Niin silloin musta, nuorempana. Niin. Okay. Niin se on mun mielestä niinku makeet, että sä oot noin nuoresta pitäen jo sitä, mitä sä oikeasti oot, ja se on niinku kantaa sua just semmoisena kuin se on ja sinne, minne se pitää. Että se on toi kova ala myös, missä sä oot. Se varmaan johtuu siitä, että sillä on saanut sit junnumpana jotain kehui mahdollisesti, kun kaikkihan sieltä tuolta nuoruudesta loppujen lopuksi kumpuaa, niin sitten on pystynyt niinku jatkaa ja silleen on vähän niinku saanut sen hyväksynnän silloin nuorempana, niin sit se on sillään, että se ei tunnu vaikealta tässä, vaikka tällä alalla. Toi on hyvä. Toi miten tosi toimii. Hyvä. Mennään suoraan sinne lapsuuteen ja nuoruuteen. Siilijärvi, place to be. Muun muassa nähtiin tuolla YouTube All Stars lätkäpelissä, että tota Siilijärvi dominoi ainakin siellä lätkäkentillä. Niin tota, mimmosta se oli sun nuoruus ja lapsuus siellä? Sä ilmeisesti skeittasit paljon, snoukkasit. Mitä muut kaikkea siihen kuuluu sun arkeen silloin? No tota, me asuttiin, ensimmäinen kämppä oli tuolla Kaislasta Lahdessa. Se on niinku, se on vielä Kuopio. Ja tota, siellä mä taisin käydä niinku eskarin ja ykkösen. Ja tota, se oli sellainen todella pieni koulu. Olisiko ollut 64 oppilasta koko koulussa. Okei. Okay. Meidän luokalla oli silleen pari. Ja sitten se meni niinku silleen, että yli ykkönen ja kakkosluokka oli samassa. Ja tota, eli se on tosi intiimi mesta. Silleen aika hullua nyt, kun kelaa. Jep. Että tollanen ympäristö on ollut käydä kouluun. Mut siis mä kävin ala-asteen niinku periaatteessa melkein jokaisen luokan eri kouluissa. Me muutettiin siihen aikaan tosi paljon. Ja tota, sieltä Kaislasta Lahdesta taidettiin muuttaa just niinku Siilijärvelle, ja sitten pyörittiin niitä Siilijärven kouluja. Ja se oli tota, se oli aika kasvattavaa sit loppupeleissä. Et mulla oli onneksi silleen tosi niinku hyviä, pari niinku todella hyvää frendiä, jotka on siis tähän päivään astikin mun frendejä. Aika siistiä. Et se, koska silleen junnun, kun sä vaihdat kouluun, niin se on aika kuumottava meistä. Se on iso paikka, jep. Sun pitää aina jotenkin mennä uuteen ja saada se jotenkin arvostus. Ja kyllä. Mut sit kun itellä oli just noin pari frendiä, että ne oli oikeesti jo silleen siinä iässä tajus jotenkin, että ei mulla ole hätää, tiedätkö, että mulla on tosi kuitenkin noin. Jep. Niin sit se loi sellaista, että aina mä menin kyllä aika ryminällä sinne tuota kouluun, minne mä meninkään, niin että se tuli ehkä tuosta iskän puolelta jäänyt silleen luonteeseen, mut silleen kuitenkin, että tuli paljon vaiheltua kouluun ja näin, mut ehkä se oli myös siistiä tälleen nyt kun miettii. Niin ja sä näet se just tolleen kasvattavana puolena, että sit sä pystyt nopeasti se ehkä sopeutumaan ja taas nyt nykyään sä erilaisiin ryhmiin pystyt menee hyvin ja olla sosiaalisesti niinku lahjakas sitä kautta ehkä. Joo, on joutunut kyllä tota kokeen tai päässyt kokeen. Miten koulun käyty ylipäätänsä, maistuks arvosanat, miten se ne niinku, mikä oli lempiaine? Lempiaine, se oli siinä varmaan liikunnassa silleen junnun, sit siihen kylkeen tuli uskonto ja historia. Mut senkin mä nyt tällä jälkikäteen on tajunnut, että se ehkä johtui siitä, että niissä aineissa oli aina se paras opettaja, joka silleen toimi itselle. Että se oikeasti sit loppupeleissä vaikutti tosi paljon, mistä tykkäsi. Että se on jotenkin tosi tärkeet. On se niinku hyvä opettaja, joka pystyy sua jotenkin inspiroimaan, motivoimaan, innostamaan. Joo, tällaista junnoa. Mut sit, olinko mä hyvä koulus? Suht koht, joo. Silleen mä muistan kutosella, mä olin niinku meidän luokan parhaa. Mä oltiin
yhden toisen pojan mun hyvän friendin kanssa silleen niinku ne tyyliin parhaat ja sit me kisailtiin keskenään, että kumpi saa paremmat numerot. Okay. Ja se oli silleen aika siistiä. Se yleensä voitti. Se oli silleen vähän jotenkin skarpimpi kaveri, mutta kyllä mä aina tulin sieltä välillä. Mut sit kun mä menin yläasteelle, niin sit mulla hajosi pakka ja sit se tippui silleen 8.5 johonkin 6. Okei. Sit alkoi kiinnostaa joku muut asiat kuin ehkä se koulu. Tai no ei. No siis joo, kyllä mä koko ajan kiinnosti mulla niin. Se joku koulu, mut silti sitä koulua kävi ja niin. Näin. Mut sit siihen tuli, mulla oli vähän siinä niinku ongelmia. Mä en voinut niin hyvin enää. Joo. Mutta oliko sitten jo harrastuksia? Miten niitä ne sitten arjessa? Mitä kaikkea joo, oli? Paljon kaikkea. Skeittaus ja lumilautailu oli se silleen. Kesät skeitattiin ja sitten tuli lunta. Ne alkoi tykittää. Oliko se, että siihen aikaan oli joku, että piti olla -5, että ne pystyi alkaa sitä tekolunta tykittää. Aivan. Sitten mentiin kasurillaan. Ja sitä silleen sykliin mentiin, mutta sitten jossain kohtaa niin lumilautailussa tuli sellainen, että joo, että tämä on se enemmän. Mä olin parempi siinä. Joo. Silleen, jos mietti maailmanlaajuisesti. Niin. Mä jotenkin tajusin, että okei, skedeys on kivaa, mutta ei mul riitä silleen. Ihan niinku sinne toppiin. Niin. Enkä mä siis silloin rahaa ajatellut, mutta kuitenkin silleen tajus silleen, että okei. Sit snoukkaus vaan meni eteen silleen edelleen ja sitä alkoi tekemään silleen enemmän. Ja siinä saikin jotain sponsoreita ja oli Italiasta yksi sellainen aika narkolate. Silleen, että se alkoi olla siinä pisteessä, että kaikki, se oli niinku ilmasta se laskettelu. Että siitä ei saanut rahaa, mutta siihen ei mennytkään rahaa. Just, ja kyllä se on kuitenkin kallis niin kuin harrastuskin. Joo, todellakin. Sillä ei kyllä sulla on panostettu siinä kohtaa. Joo, on kyllä siistiä. Ja ei tässä ole kauan aikaa, kun sun Instagramissa nähtiin, tiedätkö, pikku volttikin. Sä kävit vähän verestelemaan muista. Kyllä. Se oli ihan himmeä. Joo, se oli. Älytä. Ja ollaan lavalkin nähty sulta voltteja. Mm. Joo, mä trikkasin pienempänä silleen. Ne on jäänyt sieltä. Ketä idoleit sulla oli silloin? Oliko snoukkauksesta tai skedeyksestä jotain semmosia hahmoja, ketä tuli seurattu ja inspiroiduttu heistä? Tai ylipäätänsä ei tarvi olla noiltakaan aloilta, koska mä muistan, että mulla oli, kun mä pelasin kuitenkin niinku lätkää ja futista, niin sit mulla oli Muhammad Ali oli mulle semmonen niinku, ja Mike Tyson, vaikka niinku ei ne ollut mun niin, sportista. Niin. Totta kai mulla oli jotain mun sportista myös, mutta ne oli semmosia niin, ehkä isompia hahmoja. Tai Nelson Mandela oli mulle semmonen vielä sit niinku urheilusta pois semmonen jotenkin iso hahmo. Okei. Okay. Tää. Sulla on tollasia. Mulla on ollut tollasia. Ei ollut perusteja mun selänteitä sun voi. Mulla oli siis mun ensimmäinen idoli oli mun hyvä ystävä CH. Se oli sellainen, ketä mä katsoin. Mä olin aina silleen, että tää on niinku siisti äijä. Ja sillä oli sellainen, tiedätkö, tukka. Sellainen vähän niin kuin Justin Bieberille. Joo, semmonen et se pystyi heittämään niitä aina tälleen. Sitten mulla oli itsellä niinku afrohiukset. Niin sitten mä suoristelin niitä sellaisella suoristusraudalla. Sitten ne vaan jämähti, tiiäks, johonkin suuntaan. Ja näin, mutta siis sitten meistä tuli hyviä ystäviä, mutta silleen, että katoin jotenkin silleen, just silleen, mä muistan, että ihailin häntä silleen, ja ihailen vieläkin silleen yksi hienoimpia tyyppejä, ketä on mun elämässä ja ketä on mun mielestä tässä maapallossa silleen. Vieläkin se äijä, en yhtään ihmettele, että miksi on jo silloin junnun kattonut sitä ylöspäin, mutta ja sit alkoi tulla just lumilautailusta sellainen edesmennyt kuin Dillon Ojo, joka se oli niinku mun värinen jäbä. Se oli jotenkin ihan niin cool jäbä. Ja oli paljon ihmisiä. Mulla on ollut aina silleen jotain idoleita. Ketä on silleen, keltä on ottanut jotain vaikutteet ja silleen. Se on jotenkin tärkeää mulle, että on jotain silleen
jotain sua tietyllä tavalla isompaa. Eiks niin? Sillä. Jep. Et sit, se on jotenkin outo kela, mut... Mut sä pääsit jollain tavalla ehkä ite miettimään sitä, että pääs niinku omassa, jos oli vaikka himas vaikeeta niinku lapsuudessa mulla tai näin, ja sitten... Sitten mä pääsin sitä kautta, se mun idolin kautta johonkin mielikuvitusmaailmaan ja kuvittelin itteni niinku siihen, että vaikka se oli sitten joku just nyrkkeilijä tai joku lätkäpelaaja tai joku leffatähti, mä olisin, että vitsi, että meitsikin on vähän niinku leffatähti. Tai tiedätkö, silleen niinku lapsen mielessä. Niin, ja tänä päivänäkin vielä niinku mä idolisoin jotain tyyppiä ja mietin, että millaista elämää se olisi sitten elää vaikka tommosena tyyppinä, niinku mua, ketä mä ihailen. Mm. Niin mä koen, että se on sellainen niinku tosi hyvää ja terapeuttista. Ja niinku, jos ei semmoisia hahmoja itsellä olisi niinku tänä päivänä, niin olisi paljon jotenkin tylsempiä ajatuksia mun päässä ehkä. Jep. Tämä on ihan totta. Ketä sulla on nykyään? Kyllä mulla on ollut aina sillä lailla mun oma äiti, ehkä semmoinen isoin. Ja sitten mulla on niinku edes mun iso äiti, okay, joka sit niinku piti musta huolta, kun mä olin 0-2 ja mä asuin sen kanssa. Niinku. Että vaikka se on niinku tuolla, niin silti mä aina saatan puhua välillä silleen ja niinku fiilistellä sen kanssa, että hei, näit sä ton jutun, tiedät sä, mitä tuli tehtyä. Ja... Mutta ehkä niinku ketä mulla voisi olla semmosia idoli-idoleita, ei ehkä enää semmoista mistään lajista tai kyllä mä siltä jotain ilmiöitä, kun tulee fiilisteltyä sillä lailla ehkä. Et silloin ennen kuin Conor McGregor oli niin iso kuin se on. Yeah. Tai mitä kaikkea se on sen jälkeen tehnyt, mutta siinä oli jotenkin magea semmoinen grindi ja sitten semmoinen, että sitten se pamahti, että se on joku putkimies ja sitten sä oot yhtäkkiä Mä fiilaan itsekin Conorista tosi paljon. Joo. Sitten mulla on paljon niinku artisteja myös, ketä mä sillä lailla fiilistelen. On sitten Metallica tai mä oon kova ollut punk-fanit joskus ja tiedätkö, tai räppäreitä tai mitä ikinä. Niin ne antaa tosi paljon inspistä jotenkin omiin juttuihin, mitä sitten koskaan tekeekään. Joo. Ja varmaan säkin oot kattonut sitten jotain just musatyyppejä, että mäkin ehkä halusin tehdä mun uraa mahdollisesti rakentaa näin, tai ehkä jonkun musatyyppejä tai tyylejäkin joltain, koska kyllä mä koen, että tavallaan pyörää ei tarvitse keksiä, on se alkuala niin ehkä uudestaan, että se on vaan se, kuka se tyyppi on, ja musta sus paljon huokuu just se, että ei ole samanlaista seksmeiniä tulos mistään, eikä ole ollut ketään, joka olisi sun kaltainen, koska mä koen, että sun vahvuus on just toi tunneälykkyys, koska sä uskallat olla yhteydessä, niin silloinhan kukaan ei voi matkia sua tai sä et voi matkia ketään. Totta. Se on just näin. Se on aika siistiä, koska sitä, niin kuin esimerkiksi kun mä oon sun keikoilla käynyt jo, mä muistin sen hetken, kun mä olin Tavastialla sun keikoilla, ja sit mä olin silleen, että okei, että kuka tää on? Tässä on jotain semmoista kansainvälistä. Tai silleen, että tätä tyyppiä ei ole näkynyt Suomessa ja vielä suomen kielellä. Eikä se, sä oot karismaattinen ja kaikki niinku se hahmo ja kaikki, mutta se niinku energia, miten niinku jotenkin se tulee läpi, niin se oli mulle semmoinen vaikuttavin ehkä siinä. Kaiken muun lisäksi tietenkin. Yeah. Ja sitä ei voi niinku tavallaan ostaa mistään. Se joko on tai ei, mun mielestä. Mitä sä itse koet tommoseen? No se on just näin, että sit, niin kuin mä taidan sanoa tuossa mun yhdessä biisissä seksossa, että tätä showta ei rahalla saa. Ja ei sitä saakaan silleen, että meilläkin on ollut aika pelkistettyä settiä nyt. Tää esim. Viime vuosi, vaikka oli silleen tosi iso juttu, niin sit se oli kuitenkin silleen, siellä oli tausta lakana takana ja... Sitten oli soittajat ilman paitaa yleensä ja minä ilman paitaa. Mä dikkaan siitä. Joku viinipullo ja sitten monta tuhatta ihmistä edessä ja sitten vaan aletaan keskustelemaan ihmisten kanssa. Kerro vähän tosta itse asiassa tosta mielen maisemasta, kun sä lähdet sitten keskustelemaan niiden ihmisten kanssa, koska se on myös oma juttunsa sitten tavallaan, kun sähän vähän niin kuin myyt sitä sun showta joka kerta uudestaan. Vaikka sä oot saavuttanut jonkun tietyn pisteen ja tietyt sulki on mahtavat fanit ja yhteisö, mutta silti sun esiintyjänä niinku varmaan pitää joka kerta kuitenkin lunastaa. Ja sehän on varmaan aika myöskin rankkaa joka ilta lunastaa sit tavallaan. Lyödä se kaasupohjaa. Kun et sä voi mennä silleen kellokortin kanssa. Niin siis keikalla. Niin, kun sä meet keikalle ja sä tiedät, että toi odottaa, niin, noin maksanut liput ja että kohta lähtee.
Niin miten sä pumppaat itse siihen, niin kuin metsä johonkin zoneen, koska mä oon nähnyt läheltä, että se artistit monesti, se on vähän samankaltaista kuin ehkä urheilijat menee johonkin peliin. Että sit sä meet semmoiseen, okei, artistit menee eri tavalla, kun siinä on ehkä niin fyysistä se, että ei tarvi lämmitellä niin paljon kroppaa, että jotkut toki lämmittelee, mutta se on tietty semmoinen kupla, mikä tulee siihen, semmoinen kehä, kun sä suljet itse siihen, ainakin mitä mä oon nähnyt läheltä artistit tekee, ja sit se lähtee auki tavallaan sit, kun se esirippu lasketaan alas. No siis, mulla on aina tietty kaava, että mä puoli tuntia ennen keikkaa mä teen hengitysharjoituksen. Sitten mä teen sitten mä kuuntelen sellaisia kringen motivaatio puheita. Ja siika kova. Ja koska mä elän silleen, you can do it. Sä et oo tullut tänne asti, tiiäks, vaan tullakseen tänne asti ja bla bla bla. Sitten mä teen niinku 40 punnarusta yhteen kertaan. Ja jos jää vielä aikaa, niin jotain hihuloin. Mutta en tykkää yhtään keskustella kenenkään. Joo. Se on tosi raskasta, jos joku tulee selittää mulle jotain sen viisauksia just ennen keikkaa. Sit niinku jännitys, se on iso. Se on todella iso aina. Joka keikalla, joka ikisellä, ellei ole sille, niin joo, siis aina jännittää. Ja sit se esirippu aukee, niin sit tuntuu, että menee vaan niinku ihan alasti. Silleen, silloin on herkimmillään. Silleen, ja se on niinku ihan sairastunut. Sitä niinku chaseaa aina. Se on silleen se siistein, silleen, että sä oot siellä silleen, kaikki jengi tuijottaa sua, on haipeis. Ja sit mä monesti teen silleen tosi shown alussa selväksi jollain tapaa sen, että mä oon niinku yksi teistä. Että jos mä voin hyppiä tälleen oudosti ja tehdä vähän outoa juttuja ja niin hauskotella ja olla tässä hetkessä läsnä, niin sit kuka vaan voi olla siellä, tiiäks? Jep. Ja sit se vaan niinku, sit se jossain kohtaa totta kai, siinä käy paljon eri ajatuksia läpi ja sit totta kai jos tekee vaikka viimekin vuonna me tehtiin se yli 100 keikkaa, niin kyllä siinä 70 kohdalla silleen puolessa välissä keikkaa, vaikka kun olin tehnyt 70 keikkaa. Mm. 71 ja ollaan siinä puolessa välissä ja sit mä oon silleen, että okei, nyt tulee tää vitun sama spiikki silleen. Kyllä se myös alkaa olemaan silleen sellaista, että vaikka joka keikka on erilainen, niin kyllä se silleen välillä siellä. Niin siihen rutinoituu. Tuntee niin sellaista. Jollain tavalla. No, väkisinkin. Heitetäänpäs nyt tämä. Ja silleen katsoo vaikka silleen takana olevaa bändiä, jotka on silleen. Ne tietää tasan tarkkaan, että mitä niin kuin tapahtuu seuraavaksi. Sitten totta kai jotain tietynlaisia niin kuin tapoja aina tulee, jota silleen esim. Bändi tajuu. Silleen, että sanoo jonkun jutun aivan samalla tavalla aina joka kerralla. Ja kaikkea tollaisia hauskoja. Ja mä nyt siis käyn tätä koko projektiin. Ei kun ihan mahtavaa. Ja sitten, niin se on vaan ihan sairaan hauskaa. Sitten käyn keskustelua siellä silleen, jotain todella outoja keskustelua silleen, että muut 10 000 ihmistä silleen kattoo mua ja sit mä käyn jonkun yhden tyypin kanssa jotain keskustelua, kun mä oon huomannut se, että se on vaikka haukotellut siellä keikalla. Mä laitan tiiäks siihen parrasvalle ja mä oon silleen, tiiäks vähän pointtaa sen silleen ilkeästi, mut kaikkia tollasia hauskoja juttuja. Mut sit kun se keikka loppuu, niin se on se fiilis jotenkin, jota mä en oo vielä ehkä oppinut silleen händlää, koska sit tulee niinku, se on jotenkin liian paljon joka kerta melkein. Sit, koska mä en jaksa enää silleen, se fiilis vähän niinku vie mut silleen, että mun on pakko jatkaa tätä jollain. Joo, sit päätyy monesti juhliin tai jotain. Siitä ei halua silleen pois. Se on samalla silleen tosi tyhjä. Sä et ole jossain, silleen mun on vaikea päästä vähän niin kuin
takas nykyhetken tai niin kuin maadottaa ihmiset itse. Joo. Sä et ole yhtään niinku, joo, se on ehkä se juttu. Että sä et ole niinku maassa, vaan sä oot jossain, tiedäks, silleen. Mut se ei ole silleen hyvällä tavalla ilmassa. Ehkä. Silleen, että se on, tai siis se on, se tuntuu todella hyvälle, mutta se tuntuu samalla jotenkin tosi väärälle. Koska siitä jää vähän se, tiedäks, kuva, että nyt kaikki on tehnyt sun villin mukaan kaiken, tiedäks. Ja sit se ei ole silleen, se ei ole ehkä oo niin mua sit loppupeleissä. Koska mä oon niinku vähän pohjoisemmassa, tiedäks, silleen, että se, kun sä oot niin vahvasti vähän tunnet yhteyttä itses kanssa, mutta sitten niin, kun sä joudut, tai joudut, pääset, niin pääset esiintymään, antamaan sen, olemaan yhteydessä 10 000 ihmisen kanssa, niin on aika vaikea kääntää napista. Joo. No niin. Mikä A-studio tulee Yleltä? Tiedätkö? Ei siis niinku, mä ymmärrän tonta, ja siihen just itsekin aikaisemmin osannut sitten käsitellä noita asioita, kun tuntuu, että vaikka on väsynyt, niin sitten oli silleen, nyt pakko päästä nollaan. Eli vetää kunnon naula päähän. Sitten mä aloin miettiä, että itse asiassa mä pääsittää vielä enemmän sen jälkeen. Että silleen, että siihenkin varmasti ajan kanssa löytyy niinku terveitä työkaluja ehkä. Niinku. Kyllä. Ja siis mä uskon, että yleensä aina kun tälleen sanoo asioita ääneen ja oivaltaa asioita, niin sit sitä alkaa pikkuhiljaa työstää. Silleen se aina menee. Mut joo, toi on niinku, se on outoa. Se on outoa, mutta en mä silti vielä ainakaan haluaisi lopettaa. Tai sä oot vasta alussa. Niin. Et silleen jotenkin tää on silti niin siisti. No niin, sieltä näyttääkin Jamme tulevan, Joni. Siinä on nyt nachot ja kunnon setti. Kiitos. Jack and Pepper -makkaralla se ja siimille. Sitten tosta niin hieman tuunattuna vielä, eli siellä on vielä sitten pippurijuustokastike kaveriksi laitettu, vähän fressiä chiliä ja kevätsipuli, niin pam. Kiitos. Olkaa hyvä. On hyvä. Mahtavaa, että sä mun mielestä sanotat niin hienosti noit juttuja, mitä ihan varmasti tosi moni artisti käy läpi, mutta ei osaa sitä sanottaa eikä ehkä uskallakaan sanottaa sitä, niin musta on ihan mahtavaa ja siksi sä ootkin visionääri. Miten sitten mennään tuohon niinku musaan vähän enemmänkin se just, että kun sä tota aistit asioita ja oot herkkä, niin kuin sanoit, oot tunneälykäs, niin onko sun helppo mennä eri maailmoihin, kun säkin kirjoitat, sä oot hieno kirjoittaja, niin sä kirjoitat niinku tosi hienosti, mun mielestä osaat sanottaa niitä asioita, niin pystyt sä menemään nopeasti niinku eri maailmoille, vai tarviiko sun edes, kun sä teet biisejä, vai miten se sul menee? Tarvii mennä, mutta ei se aina helposti synny. Tuo luomisprosessi on tosi outo. Mä en ole siis vieläkään lähellekään tajunnut sitä, että miten toi kaikki tapahtuu, vaikka on ollut niitten monen silleen siistin biisin takana, jossa on käynyt silleen jonkun tarinan sisässä tai jossain niinku periaatteessa henkisesti jossain muualla kirjoittamassa sen biisin, koska se on varsinkin noissa biiseissä, mitä mä niinku kirjoitan himas tai silleen oikeesti kirjoitan ja on jotain niinku tarinaa ja tällaista, niin sit yleensä tarvii päästä johonkin paikkaan silleen mentaalisesti. Ja tota, mut se on tosi outoa ja jotenkin se yllättää aina vieläkin, että välillä pääsee, välillä ei, välillä koittaa, välillä sen koittumisen jälkeen voittaa. Välillä saa vaan vitutusta ja välillä tuntuu silleen, että on ihan paska ja välillä onkin ihan paska. Tai paska, mutta ei silleen niin hyvä kuin vaikka mitä eilen oli. Mm. Tai jotain tällaista. Et se on tosi outoa. Tai esim. Kun mä en ole sellainen ehkä joku freestyle-räppäri vaan paranee, tiiäks? Joo. Päivältään. Kun sä voit niinku treenaat, sä vaan treenaat uuden niin sanan. Jups, näin. Ja ne ei se nyt ihan, nyt mä, toi oli vähän ehkä dissi noille. No mut ei, siis, mutta tarkoitus silleen, on selvä. Vähän niinku, se on enemmän silleen, että pois toi. Mut sit, ja siis on muutenkin
vaikka tarinankerronta on sekin toisto, ja totta kai sun pitää tehdä siihen pohjalle paljon alle, että sä sit pystyt vähän niin kuin, sit kun sä pääset siihen maailmaan, niin sit sun pitää olla valmis ja osata, tiedäks, ottaa se ylös sieltä maailmasta silleen, vetää siihen paperille ja elää sitä ja tiedäks, olla periaatteessa hyvä, että sä pystyt sit se on niinku sama vaikka kuin joku futari, että se syöttää miljoona kertaa niin sisäsyrjällä, mutta sitten kun se on syöttänyt se 20 000 kertaa, niin sitten se pystyy vähän laittaa kierrettä siihen kyllä, ja tiedätkö, että lisätä siihen. Mutta ennen niitä, kun se on tehty se kivijalkainen toisto, oli se ala mikä tahansa, niin et sä vois silloin oikein leikitellä vielä. Tai sitten se näyttää, ei kuulosta hyvältä, ei näytä hyvältä. Niin. Näin. Mutta mistä tämä kysymys? Sä kysyit multa, että siitä, että onko sun helppo päästä niihin maailmoihin niin tavallaan, kun sä kirjoitat, kun sä oot niin herkkä ja tunnet kaikenlaisia energioita ja näin, niin se just sitten lähdet hyvin avaa sitä, että se luomisen prosessi, mutta niin, että se on, mutta se on ihanaa, kun sinne pääsee. Mä ihan varmasti. Siitä. Ja siitä tulee myös, sen jälkeen tulee myös vähän kuoluolla. Sekin on outoa. Se on vähän verrattavissa siihen fiilikseen, mitä jää keikan jälkeen. Ja joskus mä pelkäsin sitä fiilistä aika paljon. Kun mulla oli siihen kohtaan, kun kolme vuotta sitten, mulla oli paniikkihäiriö alkoi. Sitten ne oli aika silleen pahoja. Niin välillä sen jälkeinen olo, luomisprosessin jälkeinen olo, kun on ollut vaikka silleen, kun mä saatoin olla silleen 9 tuntia sellaisessa omassa maailmassa. Tiedätkö, sit mä palaan tänne, niin sit mulla aina pelotti silleen, että mä sekoon tiiäks, tai jotain. Että mä en pääse niinku takas. Niin. Joo. Se oli hullua. Siis sitten mä aina yritin, sit mä yleensä menin ulos sen jälkeen. Mutta se on koukuttava. Mä niinku haluan silti mennä sinne aina välillä. Silleen, musta tuntuu, että johonkin aikaa mä pääsin sinne. Mä olin siellä silleen enemmän siellä maailmassa. Nykyään silleen on paljon muitakin juttuja, mitä pitää tehdä. Niin sit on se rajattu aika, tiiäks, käydä siellä. Totta. No nyt on ollut hyvä, kun ei ollut keikkoa, niin on silleen ollut todella kiva taas. Mä oon huomannut, että jengi haluaisi multa sellaista. Ne haluaa kuulla niitä mun sellaisia syvällisiä juttuja. Totta kai. Mä oon taas päässyt jotenkin sinne ja sitä on tulossa. Ihan mahtava kuulla. Hyvällä silleen twistillä, että ne ei ole mitään palladeita, vaan siis meillä on musaa, mutta joo. Silti niissä on sitä mua ja sitä, että uskon, että ne koskettaa ihmisiä. Sä oot herkka gladiaattori. Joo. Tuo oli kova. Mietin, mikä se on voittamaton. Siis tietyllä tavalla, jos sä mietit sitä sillä lailla, isossa kuvassa. Miten? Siinä on semmoista niinku alfa-energiaa, mutta samaan aikaan siinä on isosti semmoista herkkää ja empatiaa. Semmonen. Tuo oli jotenkin siisti, herkkä gladiaattori. Mä voisin kyllä ottaa, koska mulla on nyt tosi iso tatskakuumi. Mä kävin eilen ottaa parantelee tähän mun mahaan. Ja saahan muuten näyttäisi sen, mutta siinä on hirveet teipit. Joo. Ja sit mulla on muitakin tulos. Mulla on aikaa jo varattu silleen. Okei. Nyt inkataan. Et nyt inkataan. Mut toi on, mä oon miettinyt, että mitä. Niin toi gladiaattori on pakko saada. Herkkä gladiaattori. Joo. Et mä mietin, että miten mä sitten tekisin se. Olisiko se siinä jotenkin gladiaattori, joka näyttää tyylin sydän tai silleen. On jotain. Mutta oli siisti juttu. Joo. Miten se muuten ylipäätänsä, jos miettii, 2009 tuli seksteippi. 2019, anteeksi. sitten 24 sä oot UMK:ssa ollut, toukokuussa 24 sä oot Helsingin jäähallis. Tässä on mennyt aika lappu lattios, on painettu hanaa. Niin miten sä miten sä voit? Mikä oli lappu? Lappu lattias, tiedätkö, kun lyödään hanaa, kaasu, okay, lappu lattia. Joo. siis tällä hetkellä mä voin todella hyvin. Mä oon nyt ollut jotenkin, mä oon ollut juhliin ja mä oon ollut tosi läsnä tässä
tässä näissä hetkissä ja ollut jotenkin ihan tosi jäis. Jotenkin alkanut oikeasti käsittää sen, että silleen, että vaikka mä teen nyt paljon hommia silleen, todella paljon, niin jotenkin mä en mietin nyt sitä, että mihin tää menee. Tai että mä olisin jotenkin onnellinen, kun mä saavutan tälle jutulle jonkun. Wow, vaan että mä niinku nautin tästä niinku hetkestä. Tää ei ole siis aina, mutta siis... Tällä hetkellä näin. Niin, ja siis... Että kaikki on vaan oikeasti sit plussaa, mitä sit tulee. Ja... Et loppujen lopuksi vaan tällä hetkellä on väli. Ei silleen millään muu. Et silti voi niinku tehdä paljon juttuja ja luultavasti se unelmoida ja luultavasti se kantaa sitten sit vaikka 3 vuoden päästä mä voin olla myös sillä hetkellä, että mä oon tyytyväinen myös silloin. Mut silleen, että kun mä pystyn olla nyt läsnä, että mulla on nytkin kaikki hyvin ja minuutin päästä, että koko ajan silleen sitä sykliä, kun jatkaa, niin sit se kantaa. Musta tuntuu, että sit sä oot voittanut elämässä. Ja nyt mulla on sellainen fiilis, että kaikki stressaa välillä. Kyllä mäkin oon ihminen ja siis välillä... Kyllä kai elämää niin, vähän kuuluu. Välillä on silleen, että ei vitsi, että tuleeko tästä mitään ja... että ei vitsi, että kohta, ei jengi kohta kiinnosta mun juttu ja... Tiedäks, kohta toi artisti menee mun ohi ja... Tiedäks, ei vitsi, toi droppasi jonkun snippeti, vitsi munkin pitää, tiedäks... Vitsi, mä oon vähän kateellinen tolle tyypille silleen. Joka on mun mielestä silleen hirvein tunne, mitä voi olla. Että sä oot silleen huonolla tavalla kateellinen jostain jollekin ihmiselle. Ja siis kaikkea tollasia fiiliksiä tulee, mut sit ne myöskin menee aika nopeasti. Jotenkin saa käännettyä sen. Että okei, tää hetki, nauti, mieti mitä sulla on. Mm. Kiitollisuus, se on vitun tärkeet. Se on yksi tärkeimpiä ja silloin se yleensä helpottaa oloa. Joo. On sitten olo mikä tahansa, kun sä oot kiitollinen. Joo. Niin se on jännä. Kiitos on muutenkin aika mahtava sana sillä lailla, että sitäkin kun sanoo, niin sekin tuntuu jo hyvältä. Jep. Niin on. Entäs puhutaan sun yhteisöstä? Se on ihan älytöntä, että oikeastaan tää hallille huuto on niinku kaikunut tässä vuosien saatossa. Se on sun keikolla, se on sun by your fans niin sanotusti. Tää yhteisö, sulla on niinku just tää Welcome to the Sex Show ja toinen on toi Sex... By Sex Main. Mm. Niin sex. Ihan huikeet niinku tyyppejä siellä, miten niinku ne supporttaa sua ja niinku kuinka ne on tavallaan myöskin antaa sulle, sä saat niiltä, mutta myöskin sä annat heille paljon. Mm. Niin miten sä koet heidät? Heidän merkityksen jollain tavalla ja olemassaolon. Nyt ne on just niitä, jotka kuuntelee varsinkin tän podcastin. Siis, se on hullu, mut välillä mun on pakko miettiä silleen, et vähän niinku, tai silleen, mä en voi jotenkin liikaa myöskään kiintyä siihen. Mitä mä sillä tarkoitan, on se, että mä oon siis tosi kiitollinen, että jengi on tässä messissä. Mut jotenkin loppujen lopuksi siellä ruudun takankin on sillä omia ihmisiä, tai siis ne on niinku ihmisiä, joilla on oma elämä. Ja sit mitä sillä mäkin oon pyrkinyt mun musas sillään, jos puhutaan vaikka siitä, että on jonkun esikuva, niin mä oon ehkä pyrkinyt sille jengille valottaa sitä, mä en oo teidän esikuva, vaan silleen, mä oon esikuva silleen, että säkin voit tehdä tämän ja sä
säkin silleen... Pystyt. Niin, sun omilla tavoilla. Just näin. Siihen, mitä sä unelmoitte tehdä. Niin, ja toihan silleen väistämättä sit voi viedä vaikka niitä ihmisiä silleen myös kauemmaksi musta, koska jos mä näytän niille vähän niinku, tiedätkö, että tehkää näin, tehkää se oma juttu ja silleen go. Tai siis... Kyllä mä hiffaan, mitä sä kelaat, mutta samaan aikaan just se, että kun me puhuttiin aikaisemmin meidän esikuvista ja semmoisista tyypeistä, kenestä me inspiroiduttiin, niin sit jos se puhuu jotain niinku asioita, niin tai mä aloin pelaa vaikka, niin kuin jos mä seurasin jotain nyrkkeliä, aloin pelaa lätkää, mä halusin pelaa sitä paremmin, mutta silti mä seurasin sitä tyyppiä, koska se antaa mulle inspiraatiota, se antaa mulle energiaa, mulle voimaa, bensaa, sitä, mitä mä haluun. Jep. Mut siis silleen, jos näin vaan kelailee, niin kyllä siis se on ihan sairasta ja silleen, että nyt on alkanut just tutustua niihin, tai nyt tutustuu, periaatteessa tutustuu, tiedätkö jengi, että ketä täällä nyt on silleen kuuntelee. Mä saan paljon viestejä ja kortteja. Et silleen, että aika siisti ryhmä meillä on silleen tää tietynlainen silleen yhteisö. Jep. Kyllä ihan himmeet. Tää on ihan mahtavaa. Et silleen just niin, että mä koitan antaa mahdollisimman paljon ja koska ja se mä myös saan ihan todella paljon rakkautta myös, niin sit sitä on kiva myös silleen heitellä tonne. En mä tiedä. Se on hullua ja sitä ei jotenkin edes aina halun miettiä, mut kivaa. Kivaa, että jengi kiinnostaa sit loppupeleissä. En mä muuten tekisi tätä edes. Tässä ei olisi niinku jengi. Tai siis ainakaan julkaisis. Niin. Tai kävis keikoilla. Jos mun keikoilla ei kävis ketään. Se on 1+1. Se silloin sillä ei ole keikkoja. Muualla kuin ehkä jossain himassa itse. Niin. Se on aika tärkeää. Se on. Noin tyyppi. Mitä sä haluisit ehkä sanoa semmoiselle nuorelle, joka tekee musaa ja haluaisi päästä kuuluviin tai jotenkin niinku päästä esille? Onko sulla jotain semmoista tipsiä heittää? Onko se edes yhtä semmoista kuin muuta kuin, että toistoi? No ihan helvetisti toistoi. Jos sä haluat olla hyvä, niin se vaatii sitä. Mutta ehkä tällaisia vielä jotenkin tärkeämpiä neuvoja silleen pitkällä tähtäimellä. Muutenkin vähän nuoremmille on silleen, että tää aika, missä me nyt eletään, niin tää on tosi sellaista työkeskeistä tai sellaista, että niinku, suorituskeskeistä. Just mitä meidän vaikka joku presidentti sano, oli se, että joo, että siis tää uusi Stubbi, se oli silleen, että mä teen joka päivä kaikkeni. On silleen lauseen aika silleen, bro. Huhmu alkoi hengästyttää. Niin, silleen, että sä teet. Ja silleen, että mä en edes tiedä, miksi mä menin tohon, mutta silleen, että kuitenkin, että tää on tosi tällaista suorituskeskeistä tää meidän yhteisö. Niin on tärkeää, että oikeasti osata silleen jotenkin jollain tavalla päästä myös tosta niinku silleen irti ja olla just siinä, olla vaan tässä, siinä hetkessä. Ja se ei poista sitä, etteikö tekisi täysillä kaikkea, mitä tekee, mutta mä saan ihan täysin kiitos, että itsekin tällä hetkellä ehkä mä teen paljon asioita, mutta sit mä ehkä mielelläni mä kellun. Ei olla ihan sairaan hyvin noita tällaisia sanontoja. Et, sä oot vähän niinku yksi, tiedät sä Noshi? Tiiä. Noshi heittää tällaisilla on aina tuollaisia lauseita, että se kysyy multa aina jotain kiperiä kysymyksiä, mutta joo, jatka kellun. Mä vaan kellun. Yeah. Mä jatka kellumista. Yeah. Ei, mutta kyllä mä ymmärrän ton ja toi on hyvä, että sä sanot noin, koska se on just näin. Ja nuorille, että ehkä itse just, mitä säkin varmasti tarkoitat sille, että sä riität just semmoisen, kun sä oot sitten musantekijä nuori tai nuori, mitä ikinä sä ikinä teet, niin sä teet parhaas, niin se oikeasti riittää ja se ei ole mikään klisee, vaan näin se on.
Sä oot läsnä. Jep. Se on tärkeä. Hei, pikku spekutus vielä. Jäähallikeikka tulee hallille. Mitä voidaan odottaa? Voitko paljastaa vähän? Keikka on ihan just ovella, niin minkälainen sex show siellä tullaan näkee? Aivan mieletön. Se on tosiaan viikko. Mm. Viikko on keikkaa. Mä kuvataan tää vähän ajoissa, mutta... Siis... Tää on jo nyt tässä kohtaa silleen, me ollaan painettu oikeesti kaasua. Mä oon monta yötä, päivää ja aamua miettinyt ideoita. Soitellut, onks tää mahdollista, saadaanko me helikopteri tohon, bro. Siis sit mä kävin mun bändin kanssa siis vuoden alussa palaveria. Kaikkien kanssa yksitellä, että bro, jos sä haluat olla tässä, niin sit mä tuun vaatiin nyt tän ja tän. Seuraava taso myöskin varmasti heiltä. Mm. Ja kyllä se nyt näkyy tossa tekemisessä, että on mintis ne iskut ja... Ai että. Ja paljon kaikkea, mitä voi multa kuvitellakin, niin päättömiä ideoita ja nyt niitä voi jo jokseenkin toteuttaa tuolla hallilla. Hyvä soundi ja täys jäähalli luultavasti. Ja en mä tiedä, siitä tulee niinku kipeä. Ei vitsi, tässä tuli ihan kylmät väreet. Kyllä mä odotan isosti tuota keikkaa. Ai että. Me nähdään hallilla silloin. Nähdään isosti. Ja niin näkee toivottavasti teet kaikki siellä hallilla. Me kaikki mennään sinne ja otetaan se mesta haltuun. Tähän loppuu aika vähän kulahtaa, kuluu nopeasti. Niin Wet Show tämmönen nopea kysymysboksi. Oh. Kuka kovin tarkeen puhelinnumero sulla on? Adisene. Jos se olisi artisti, mitä sä luulet, että sä tekisit? Psykologi. Tärkeä ammatti. Sullakin on monta lempinimeä. Mikä on sun mielestä paras? Seksiharja. Okay. Mellakka-festivaal kutsumaan seksiharjaksi. En tiedä miksi. Okei, mä en lähde kertoa, mitä mun mielikuvitus alkoi mennä eteenpäin, mutta mikä on sun lempijuoma? Coca-Cola. Eikä siis mikään Zero. Tiedät, sokerit on vaan ihan se, missä on sokerit ja kaikki. Ei Zero. Mitä sulla on liikaa? Mulla on liikaa. Sitä on paha. Mitäköhän mulla olisi liikaa? Vaatteet sä lähe. Ainakin tohon mun yksiä, missä mä asun nyt. Minkä neuvo antaisit 15-vuotiaalle itsellesi? No silloin ei ollut tää biisi vielä tullut, mutta jos mä voin nyt se antaa sen neuvon kuitenkin. Kuuntele se, kuka se oli UMK:ssa, oli se Elämä kantaa mua, niin kuin Harley Davidson. Se oli tän kuka ei se Frederik ollut? Danny. Danny voi olla. Danny. Kuuntele se biisi ja elä. Mä kyllä elin silloin. En mä tiedä. Mä olin aika hyvä äijä silloin. Mut jotain vaan, että antaisin läpsyä ja jatka samaa malli. Keep going, son. Tän tollaista. Max, kiitos tuhannesti. Tää oli todella ihan inspiroivaa ja mahtava hetki jutella sun kanssa. Come on. Nähdään halli. Yeah. Kiitos. Tää oli oikeesti jotenkin yksi parhaimpia hetkiä, mitä on tullut koettua pitkä aikaa. Tässä jotenkin aika pysähty sun kanssa. Oli tosi inspiroiva jutella, joten kiitos sun ajastasi. Samaa mieltä. Oli todella antoisa keskustelu. Atria Vilhelmä, haluan vielä myös muistaa sua tällaisella kalastajahatulla. Tää sopii sale äijälle. Samaa. W. Huomaa. Jemmy keikalle. Kiitos. Mä tuun messiin, jos sulla heti lipu. No ei.